Hyvää päivää täältä myymälästä. Minä olen täällä työpöydän ääressä ja tiedäpä touhuttaan kaiken näköisesti. Ja tässä on sitten uusia juttuja. Tässä on jikitusseja. Sinistä, punaista, mustaa, keltaista, pinkkiä, vihreitä. Ja näillä voi tosiaan sitten värjällä noita jikejä, että jos haluaa vähän väriä muuttua, niin näillä se käy kätevästi. Ja nämä on kanssa hajustettu, näissä on joku haju sitten, ja niitä löytyy verkkokaupasta nyt. Ja sitten löytyy stingereitä. Esimerkiksi nyt saa nuo erilaisia stingereitä, niin saa koljetit. Siinä on kaksi tyyliä. Tässä on pitkällä koukulla, eli nyt on tämmösiä kanssa verkossa löytyy, niin pitkiä koukkuja. Näin pitkiä. Tässä ei ole sitä juttua tuossa, vaan tuossa on tuommoinen pikku hakanen tuolla näkyy, millä se jiki pysyy kiinni. Ja näillä on, jos olet tämmöisen iso, niin 22 senttinen, niin pitemmälle tuon. Nui. Ja tämän pystyy sitten tuosta, niin stingeriin, niin tuosta laittamaan tuommoisen yksiosaisen stingeriin vaikka ja sen tuonne selkeän tai mahaan. Se on yksi tyyli. Ja sitten löytyy tämmösiä stingereitä, mikä tullaan ruuvilla. Ja tuonne vaan pyöritellään ruuvi kiinni, nokka ja laitellaan koukut maha alla. Ja tuolla on vielä semmoset tapit, mitkä painetaan tuolla. Niin kaksi eri tyyliä, että miten pystyy. Ja kaikkia näitä löytyy verkosta. Sitten löytyy jikipäitä, löytyy 7 ramman tämmösiä, just tämmösiä, missä ei ole sitä niin kuin näissä päässä on tämmönen tässä, mihinkä se tavallaan jikistopparina, mutta näissä on semmoset pikkuhakaset tuolla, mikä pitää sen jikin paikalla. Näitä löytyy eri kokoja sitten, 5 rammoa, 7 rammoa, 10 rammoa. Ja näitä löytyy sitten näitä pitkäkoukkaisia 20 rammoa, 15 rammoa ja 10 rammoa. Ja nämä on vaikka isommalle 20 senttiselle saarellekin, niin pystyy niitäkin niin koukuttamaan näille. Semmosia. Ja sitten löytyy tätä mainostetaan maailman parhaana, niin kato perholle, niin tätä kun laitetaan siihen perhoon, niin se kello. Tämän näköinen. World's best dry fly dressing. Kyllähän perhomiehet tietää, mistä on kysymys. Sitten käypä tuolla vielä kahtomassa metästyspukuja. Siitä löytyy metästyspukua. Saasta peura. Se on windstopper ja se on hengittävä tuosta, kun laittaa taskun aikin, niin tuosta saa lisää hengitystä kansan, jos tuommoinen on tuolla. Semmoista metästyspukua löytyy. Siinä on Sasta Ilvestä, Sasta Mehtoa. Mikäs malli se tämä on? Kaltiokamotakki. Kaikenlaista metäisyystakkia löytyy siitä ja housua. Puku. Mutta ei tässä tämän kummoisempia tuossa. Siellä on sitten vapaa-osastoa tosiaan laiteltu. Perhovapoja löytyy tieltä, niin nyt kaikki on telineissä. Kahdelta puolelle löytyy ja sitten löytyy tätä takkoa tosiaan. Tieltä löytyy vielä niin vapaa-aseita. Tieltä löytyy sitten kaikki
muut vavaat, vetovavaat löytyy, heittovavaat, kelaat. Pikkuhiljaa alkaa olla ne kondiksessa ja näin ikkästi. Mutta ei mitään. Semmosia tuotteita siellä on ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.